Me irtisanottiin vuokra-asunto, ostettiin paku, myytiin tavaroita ja nyt me remontoidaan pakettiautosta meille koti. Me asennetaan nyt meidän pakuun ensimmäisenä tasavirta, että sillä toimii lamput, jääkaappi ja vesipumppu. On. Ei pääse mitään. Pinkki on plus. Kyllä siihen ihan kärkeen laita. No. Onkin kohta. Näitä. Me ohjataan näitä meidän tasavirtalaitteita tämmöisillä hopeisilla kytkimillä. Et me haluttiin, että ne on tämmöiset analogiset eikä digitaaliset. Ja sitten myös sisustuksellisista syistä.
Aita, siitä tuli sinistä. Kaikki kodin sähkölaitteet ei kuitenkaan toimi tasavirralla. Et siihen vaaditaan inverteri, joka muuttaa tasavirran vaihtovirraksi. Et sillä saadaan toimimaan esimerkiksi vaikka tietokoneen laturi. Simo! Vedetään virtaa etees. Kuitenkin vaihtovirtaa tehdessä tarvitaan sähköasentaja, joka kytkee esimerkiksi pistorasiat.
No, No, miksi se on nyt kaikki? Miksi se pitäisi kaikki? Kytkentöjäkään tehdessä kaikki ei mene niin kuin pitäisi. Et meillä oli ongelmana inverterin päälle laitossa lataussäätimessä yksi asetus, joka saatiin suhteellisen helposti korjattua. Näiden johtojen tekemisessä menee yllättävän pitkään, että aina kerkeää tulla ilta. Tulee vielä yksi. Aikaisemmissa jaksoissa nähty ulkopistke on tarkoitus kytkeä tulevaisuudessa, että se on meille vaan ainoastaan lisävaruste. seuraavassa jaksossa vesiasennuksia. Muista tilata kanava, jotta pysyt mukana seikkailuissa.